Morjesta, moi. Teppana maistelemassa tässä taas hampattoman läskin kanavalla. Nyt bean puusledeita. Jellybeaneja. Nämä on aika tunnettuja hommia, mutta jos et tiedä, niin näissä on aina se, että löytyy samalla värillä oleva joku hyvänmakuinen maku, tai sitten se sama värinen voi olla joku huono makuinen, että vaikka niin kuin kokoonnut tai spoiled milkki, niin kyllä toi kokoonnut kyllä kuulostaa niin kauhealta, että minä en sitä ainakaan haluaisi. Mieluummin ottaisin toi spoiled milkin, koska minä en tykkää kokoonnutista ollenkaan. Täällä on tämmönen rulla, mitä pystyisi pyörittämään, mutta eiköhän me tehdä silleen vaan, että me otetaan jotain, niin katsotte. Värejä vaan täältä kätösiin ja pistetään suukki. Yhtelle ja maista aina jotain. Niin, minä ajattelin, että mä otan valmiiksi tuohon ketoiselle näitä yksitelle. Pitäisiköhän minun lukkeet, että mitä nämä voisi olla. Canned dog food tai chocolate pudding. Elikkä koiraruokkaa tai suklaavanuuks. Mieluummin koiraruoka. Tää on olevina vissiin suklaavanuuks, mutta tää maistuu kyllä vähän enemmänkin hanuurille. Mitäs täällä voisi olla semmonen ehkä hyvää? No, ja tuota niitä. Sitten päästä eteenpäin. Nää on vissi ehkä molemmat samoja. Mutta katsotaan, tämä on joko birthday cake tai dirty to this what? Numateeri. Tiski vettä tai kakkua siellä. Onneksi oli toi dirty dishwater. Oliko? Ja hirvi mitään tekkakuista tykkää. Mä tykkään voileväkakuista tosi paljon ja sit mutakakuista ja tämmöstä. Niin kinkkukakku voi leipäkakku, se on kyllä hyvä, helvetin. Mä en tykkää övermakkeista kakuista ja niinku suolaisemmista kakuista, mutta mä en tykkää niinku perus. No tiskinvesi näytti maistumaan ruulleen. Mieluummin. Niinku mä en tykkää kuohukermasta esimerkiksi ollenkaan. Mm. Se on mun mielestä tosi paha makuista. Tämä on mun mielestä samaa. Kun ei tässä ainakaan niin paljon värieroavaisuuksia ole. Tämä on sama. Kyllä, koska tuossa on tuo ainut toinen valkoinen. Tämä joko tämä koko nutti tai spoiled milkki. Eikö kaatanto tai pilantunut maittava? Eikö siis kookos pähkinen tai kokonut, eikö kookosta? Joo, niin. Kookosta tai pilantunut. Minä en tykkää kookosta. Niin taas mä toivon mieluummin pahaa makua. Sieltähän se tuli. Kookosko? Ei vaan spoilit milkki. Spoilit. Joka maistuu ihan kuin taas popcorniin. Tai tosi pahalta popcornilta maistuu tämä karki. Mutta täällä on niinku puttered popcorn, eli voidettu popcorni, mutta miten sitä valkoinen maistuu sitten niin paljon popcornilla? Onko se vaan niin samantyylinen maku sitten näillä olevina tässä? Mikäs tämä on? Tämä on just sitten se rotten egg tai puttered popcorn,
Tämä muna tai voi popcorni. Eli joko syön itteni tai voi popcorni. Tässä on myös semmoinen homma, että kaverit kun striimas Castlevania, niillä oli semmoinen, että aina kun ne kuoli, niin niitä piti pyörittää tuota. Nehän oikeasti yökkeli, jos vessa oksentamaan ja tällä kun ne söivät näin. Niin, eikä Castlevania ruoskaa lyötiin niitä, se peli. Et sinä yökkeli ollenkaan. Ja tää oli Rotten Egg. Oliko? Tähän mä oon saanut nyt jo Dirty Dishwaterin. Sitten mä oon saanut ton Canned Dog Foodin. Sitten mä oon saanut Spoiled Milkin. Sitten mä oon saanut ton Rotten Eggin. Mä oon saanut kaikki vaan niinku noita huonompia makuja. Oot jotenkin huijannut, oot nuollut näitä ja kahtanut, että onkin. Ei mitään, siis enää niinku... Enää niinku minun mielestä niinku... Paha pahoja on nää niinku pahat maut, kun näissä, että mä oon varmaan vaan niin, että on outo ihminen. No, daa. Kyllä kaikki tietää, että mä oon. Mikäs veri tämä on niinku olevina? Onko tää nyt niinku... Tää on joko tota... Oksennus. Persikka. Tai sitten, kun mä erottaa väriä, kun täällä on kaksi aika samantyylistä väriä. Surströmming. On makuuna täällä. Ja tämä voi olla se. Tai sitten mansikka-banaanismoothie. Tässä on se helpotus, että mä oon syönyt oikeita surströmmingiä. Niin... Smoothie. Oliko mansikka? Mansikka banaani smoothie. No niin. Aika hyvä raikas, mutta tämmönen maku oikeesti tuo kyllä oli. Näistä mä ehkä haluaisin molemmat, koska mä haluaisin tietää miltä haisunäärä suihkaus maistuu. Mutta haisunäärä suihkaus tai lakritsi. Oletko muuten maistanut niitä lakritsitönkkiä, mitkä on niin semmoista niin sanottu maitojuoma, mutta se lakritsin makuun? En ole. Mä en tuo sulle joku kerta testi. Ne on minun yhtiön lempijuomia kyllä se, okay. Ne semmoista. Joo. Mut niin. Haisu nähdä suihkaus tai lakritsi. Haisu nähdä. Yksi hyvä on ollut täällä seassa. Ei tääkään niinku hirveen paha oo. Semmonen pieni semmonen niin sanottu vähän muovinen maku. Leppona kyllä kunnon jätemylly, tää pitää kaiken. Voinko mä ottaa kourla kaikki tuosta? Striimisen kohta kaikki, että mikä hitto tämä tyyppi on, että se voisi syödä vaikka kuollutta kallaa tuolta karulta. Jotain mädäntynyttä kallaa ja emittää sanoisi, hei tämä mä söin. Siitä mä sain käännet dog foodin. Eli kun mun pitäisi löytää täältä tuo. Jälkimaku oli oikeasti mukava tuossa asun nähdä suihkaksi. Tutti frutti tai haisevat sukat. Mähän voi vaan heittää omat sukat suuhun, niin ei tarvitse syödä tätä, kun mä tiedän, että tää on tuo haisevat sukat. Ei muuten ollut. Ei tämän ole tutti frutti. Oli tutti frutti. Ai oli? Oli. Kato perikulle. Mut mä en tiedä mikä maku on tutti frutti. Se on hetelmäinen maku, niin useita hetelmää siinä. Mut nytten vois tulla minun lempihommia.
Nyt voisi olla minun lempihomma. Tämä on joko mehukas päärynä tai räkäklimppi. Eli siis lempihomma olisi, jos tämä olisi räkäklimppi. Eiku. Päärynä on minun lempihomma ja niin syön niin banaanin lisäksi. Niin. Tämä on päärynä, mutta ei tämä ole kyllä hyvä mukana päärynä. Pien päärynä vivahde sieltä tullaan. Tämä mahtaa olla aika tylsää kahottavaa, kun minulla ei ole mitään ilmeilyä tai yökkäilyä tai refleksiä. Sitten pitäisi löytää toi vaahdettu vaahtokarkki tai haiseva ötökkö. Ja tässäkin on se, että minä olen syönyt ötököitä kuivatettuna, heinäsirkkoja ja muita tällaisia. Niin ötökkö. Aiko ötökkö? Oli. Tämä maistuu enemmän, että olisin mennyt tuonne jotain hietikkoa nuolemaan. Maallinen makuhiis. Yksi puuttuu. Okei. Tämä ei ole enää mukavan makuinen. Joo, kyllä. Tässä on tässä kilpinsiä menossa jo. Tehtävä kuvaa videota tuossa. Yksi enää jäljellä. Eikö? Niin, en mä vetänyt tuota oksennus- ja persikkahommaa mun mielestä. Persikka tai oksennus. Paitsi, että mä en tiedä, että otanko mä taas uudelleen tai suurströmmingin ja mansikasmoothin, kun nämä värit on niin samanlaista. Niin, ei tiedä, että ne. No, sain mä sen persikan sieltä. No niin, persikka tuli siellä. On muuten parhaimman makuinen karkki ehkä noista kaikista. Niin. Noin. Ja sitten otetaan sitten uusi siinä video. Älä sitä, otetaan toinen eri video siitä. Eiku, siinä oli bean puusledit. Ihan hyviä makuja, mutta en ole paha, että pahoja. No. Ei mitään. Kiitoksia katsojille ja painahan video 7. Palaillaan. Bye bye.